tulemaan. Sieltä turkulaiset painaa kärkeen kyllä aivan ylivoimaisesti. Kyllä mäkin voisi kyllä sanoa. Hoho. Ja siinä tulipa eroa. Pitkellä ja Utsukella vetää sitä sinne, katsotaan. Ekko alle ja Ukko yllä ja nyt Ukko alle ja Ukko yllä ja hyvin tullaan altaasta pois. Erittäin yli pitänyt kengät kättä niistä, se on pikkareita. Hyvin minä turkulaiset tällä hetkellä Jaakko ja Mari, missä toinen pari laskeutuu varovasti tuohon altaan. Se kun ei syvytä ihan vielä tiedä, mitä nyt mennään. Napasin on ainakin kastunut molemmilta. Veikka ja Virpi tulee erittäin hienosti ylös tuosta, katsotaan miten hyvin pääsee tähän kuivalle taitoille lähdetään menemään kohti tulevaisuutta. Siinä mennään. Täällä on kaarteen tehty, se toinen pari on jo siellä takana. Oli siellä pikin siellä aikaa. No niin, täällä tehdään matkaa kahdella suoralla yhtä aikaa ja turkulaiset on loppusuoralla ja Raako saa kannustusta. Nyt tulee ennätys ainakin. Hienoa. Loistavaa loppuaikaa. Meillä on väärälle puolelle estetä kaatua. Olisi kannattanut kaatua tälle puolelle, mutta se virhe korjataan. Nykypäivänä haittaa mitään, jos Eukko putoo siinä, ei mitään hätää, mutta äkkiä selkää ja kuulla takana. Siinä tulee Rynnien Uotila kärkimaalissa. Oi. Katsokaa, hän antoi kaikkensa. Antoi. Ja viskasi Eukko tuosta viimeiseltä estettä yli niin kuin moukari. Siinä meille aina. Ja mitä siellä tapahtui? Oli liian hapokasta. Kuit viimeis. Oli liian hapokasta. Tämä. 1.24.50. 9 jälkeen tulee 10.